kakkos ylivoima viisikko. Kumpi sitten on ykkönen ja kakkonen, niin katsotaan mitä tekee Saarijärvi. Sen näkee, että nyt on tilaa. Kattoa pitkin tuon Mattilan aloitusvoiton jälkeen. Tulemaan siihen P-pisteiden väliin ja aivan yläpeltiin Saarijärvi nakuttaa. Hieno tarkka laukaus. Hyvin siinä loppuun asti kuitenkin Saipa tilanteen puolustaa Saarijärvi. Ja sieltä tulee sitten kavennus. Hyvät levitykset ja jälleen pelataan Mikko Petmanin paikka. Erinomainen käyttö Vili Saarijärvelle. Paapuras ja edelleen pääsee nappaamaan kiekko Lukko Saarijärven paikka ja sinne menee kiekko sisään. Tylysti istumaan Vili Saarijärvi tarjoaa ja 2-3. Ilomäki aloituksessa. Saarijärvi hyvin pääsee nousuun ja vetää komean vedon. Vili Saarijärvi nakuttaa siinä kauden viidennen maalinsa. Hieno veto. Ja se ratkaisee sen, että hän pääsee myöskin katsomaan minne vetää. Ja siitä sinne aivan yläpeltiin. Nyt ihan mukavalla tempolla mennään toisen erän loppua. Saarijärvi ja komeasti! Siitä ranteella ihan sinne yläkulmaan Saarijärvi lähettää kerrassaan upea viimeistely. Leijonien rinkiinkin kuuluvalta puolustajalta. Suuntaakin sinne vaihtoaitio puolelle. Saarijärvi tulee kyllä hirvittävällä loikalla ja tekee maalin! Ja mitä sanoinkaan, jos nyt tekee maalin, niin se on aika isoa ja kovaa valuuttaa se. Mattila, Saarijärvi. Saarijärvi laukoo! Scott puolella. Vähän pitäisi tarkentaa. Tarjottu on Saarijärvi tulee! Ja ruoska viuhuu! Jysäyttää Rovaniemen poika Vili Saarijärvi. Ja European Final Countdown soi ensimmäistä kertaa. Kiitos Nyyma siirto viereen ja Vili Saarijärvi tulee ja ampuu verkot Tötterölle! Jako hallintaansa ja toi, niin kuin, toi tilaisuuksien niin kuin hyödyntäminen, miten pystyy harhauttamaan tuossa piivassa ja yksin oikeastaan siellä oli 4 kalapääjää ympärillä. Tää kiekko sieltä Lukolle. Vili Saarijärvi lähtee jälleen pakitontilta liikkeelle. Häntä horjutetaan ja siellä on maali! Purkaa montakin kertaa. Räsäsellä, Pitkäsellä, siinä Riekkisellä. Kaikilla oli kiekko jo hallussa. Mutta aina kerta toisen jälkeen se menetettiin. Ja kaudella pääsi pelaamaan myös ensimmäiset pelinsä Mestiksessä Keupan riveissä. Saarijärvi tulee ja 3-0. Pakkien pistepörssin ykkönen Vili Saarijärvi. Nyman jälleen hyökkää suuntaan. Pavol Skalitski pääsee keskustaan. Saarijärvi tasoittaa! Vili Saarijärvi maalintekijänä. Erinomainen syöttö Pavol Skalitskilta kilpikäden puolelle. Liukkain liikkeen pelaa viivaan Piipposelle. Sen jälkeen Saarijärvi kumauttaa ja kumauttaa kiekon maaliin. Se irtautumaan, mutta ei osu tolppien väliin. Scott Pooley, jonka jatkosopimuksesta tiedotettiin toisessa erässä. Ja Pooleyhan se on asialla. Vuoren jatkosopimus taskussaan. Se lämmittää, mutta vielä enemmän lämmittää tämä osuma. Saarijärvi. Ja nyt tulee Saarijärven hieno veto. Siinä Saarijärven parasta osaamista. Auhala. Siitä pääsee Vili Saarijärvi katkoon. Nyt on väylä auki Saarijärvi! Nyrkki pystyy katse fani katsomoon. Ja Lukko johtaa 2-0 maalintekijänä. Vili Saarijärvi lähtee huolimattomasta avauspelistä liikkeelle. Saarijärvi katkoo viivalla, polkaisee siihen. Ja tekee uransa toisen pudotuspelimaalin. Se ensimmäinen syntyi eilen. Mutta tuossa hidastuksessa vielä kun katsoo, niin Heljakko pääsee kuitenkin tuohon maalivahdin alueen yläeturajan päälle. Sitä kautta niin pääsee hyvin vastaan.